Lisätään tähän se, että aina kun meidän kädet on mennyt sinne eteen ja meidän hauikset koskettaa korvia, niin lasketaan kolmeen. Eli aina kun me ollaan päästy sinne hyvään liukuasentoon, saatu ne hauikset korviin, pääkäsien väliin, niin lasketaan 1, 2, 3 ennen kuin se seuraava veto lähtee. Ja Matti näyttää. Yksi, kaksi, kolme. Ja veto. Noin. Ja Satu perää. Tää onnistuu. Yksi, kaksi, katso. Menee hyvin. Kakko. Ja 1, 2, 3. Hyvä. 1, 2, 3. Ja uimalasit auttaisi tässä huomattavasti, koska silloin voi pitää silmät auki ja näkee vähän minnekä menee. 1, 2, 3 ja köyttä päin.